jumala se muoville ja rupee ronkimaan. No niin, no kato sinnehän se solajahti kun vitti mummo. Kato siellä, oho, resonoipi edelleen nätisti. Kyllä, kato näinhän se on. Nyt täytyy allekirjoittaneen sanoa, että sielläpä laki näyttää paikat aika hyvältä. Vaan mittepä sanoo kommentiantteri. Niin. No, olisinhan mä voinut sanoa tuon vaikka sähköpostilla. Vaimoni paikat näyttää hyvältä. Lähetä. Tomsko, nyt kun me ollaan täällä, niin miksi sä antais tarkistuttaa ittees? Tarkistuttaa? Niin, kun Sepi on myös urologi. Ja sulla on ollut vähän sitä tiputtelua. En mä ole täällä pelkästään hänen kuskina. Ja eks meidän pitänyt ottaa se ultraäänikuva? Nyt pannaankin kuule pääkirjasimppu ja mennään ite asiaan. Onko ollut kipuja? Kipuja? Niin, kustannuin kattaessa, että iskeekö silmiin spektrin kaikki värit ja tulleeko semmonen pikkumaijan pissi vai oikein palomiehen tykki? No, kyllä kun joskus kun mä olen urinoimassa, niin voi olla, että mä joudun tätä nykyään ehkä odottamaan pikkuhetkin, kun se tulee sieltä. Ja ehkä se kaari on pikkusen hennompi. Mulla on ollut pissaa alushousuissakin. No mutta tuohon meidän on kuule tutkittava ehdottomasti. Kuule, hurjaitapa housut nilikkoihin ja käy tuohon noin juomaan kynttiläasentoon niinku Puikkosjari aikoinaan. Leipläsit ja 1980. Se on Puikkonen toisen kierroksen onnistuja. Niin vaan tipahti Primus Ulaka ja Toni Innauer. En saisi tätä sanoa, mutta on kurkana Puikkosen nyt perseeseen ja vielähän tuo kävelee, joten ei hätiä mitään. Don't you worry about the team, don't you worry about the team. Hele, illainen kulkku. Nyt jää allekirjoittaneella sormi juntturako. Unohi heittää tuon lääkäriliiton kantasormuksen pois. Niin jos kolmannella saan pyytää, jos inasen pystyt laskemaan lämmintä ilmoa, niin helpottaisi aika lailla. On yksi, kaksi ja kolme. Ei siellä kuule tommita ja olla hapot ihan kohilla. Tässä oli ennen sininen ametisti, niin nyt mä mustaksi. Ja kolmannella lähtee. Yksi, kaksi ja kolme. Entä seuraavan 4 minuutin aikana mä todella mietin isyyttä ja isänä olemista. Mä mietin, että me ollaan todella tasa-arvoisilla mun vaimon kanssa tällä hetkellä, kun hänen synnytyslääkärinsä toimii tässä mun selkäni takana. Ja kun mä niin seuraavan 11 minuutin aikana näin, kun se kamera soljahti mun sisään, mä näin itsestäni sellaisen kuvan, mitä mä nyt en välttämättä olisi halunnut nähdä. Sitä voi sanoa vaikka pakotetuksi itsetutkiskeluksi. Mä koko ajan pelkäsin. Ja semmoinen vanha lapsuusajan trauma nosti koko ajan päätään. Lapsuuden leikit. Mä pelkäsin koko ajan, mitä sen seuraavan poimun takaa tulee vastaan. Mä pelkäsin, että sen lääkärin suusta kuuluu. No niin, mutta tietähän putkahtikin vuoden 76 tuliterä Tojosa korolla. Katoppa, kun on värit säynnä nätisti, sitä ei oo pessy edes hapot purasemman tuon poikun takkaan. Tämä sopi museorekkari. Tommi, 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 nyt antaa ne pajat ymmärtää ne peksenpelluu ihan omalla tavalla. Mutta trauma se on tämmöinen. Valtava trauma, ei muuta kuin komelianttariksi mars. Nuomaa vientämään. Kyllä. Minulla oli Niilo-niminen kaveri ja me pelattiin neppistä ja meillä oli lääkärileikkiä ja Niilosta tuli muuten urologi. Mutta lopputulos oli kuitenkin hyvä. Minä taittelin ensimmäisen ultraäänikuvan meidän vielä syntymättömästä lapsesta lompakkoon ja ajoin kotiin seisten. Onneksi oli tilava auto. Nyt mä sitten ajattelin, että kaikki on valmista. Nyt vaan odotellaan. Ei, sitten pitää päättää, että minkälaisen synnytyksen sitä haluaa. Niin kuin minkälainen synnytys.
olen omassa typeröydessä ajatellut, että syntymä on automaattinen toiminta, että lapsi menee kanavaan, nainen työntää, äiti työntää, joku auttaa toisella puolella, leikataan napanuora ja ollaan perhe. Mutta ei. Mun vaimo oli päätynyt aktiiviseen, luonnonmukaiseen synnytykseen. Me eikä keskusteltu. Mä olisin halunnut passiivisia luonnottoman synnytykseen. Ei tehdä mitään ja vauva tulee korvasta. Tällainen aktiivinen, luonnonmukainen synnytys vaatii paljon valmistautumista. Tulee mukaan synnytysvalmennukset, pitää oppia hengittämään oikein, syvää hengitystä ja pintahengitystä. No sitä pintahengitystä mä olin opetellut jo tohtori Pasanen Pakarinen Kapanen tarkastuksessa. Tässä synnytysvalmennuksessa, mikä on tosi kiva, niin meitä autetaan suhtautumaan synnytykseen tosi luonnollisesti. Et